Flipchit, sä oot Superchamp, komista 3 Pink Star, komista 6 Lavas First Child. Kyllä, Tartin saa sieltä Pink Star, nyt toiseksi nousee Lavas First Child, sitten Samsung Superchamp. Takasuoralla siellä Pink Star nousee hieman ulos, Lavas First Child. Toisena sitten Samsung Superchamp. Kanneeseen mennään, tilanne muuttumaton, Pink Star, Lavas First Child. Ensimmäisenä Pink Star. Toisena Lavas First Child, kolmantena Samsung Superchamp.